No niin, se olisi taas minä täällä ja tappokemon Mystery Dungeonia eteenpäin ja lähdetään heti pihalle. Viimeksi käytiin vähän aavikolla seikkailemassa, mitä ei löydetty ja onko nyt nämä kuuden strategian kehittänyt? Aha, no, paska taktiikka. Etitään time gearei. No niin. Voi vittu, miksi emme menty eilen sinne suoraan, voi jumalauta. Joutuu lähteä, voi vittu. No lähetään sitten aavikolle uudestaan toinen kierros, vittu. Katsotaan tätä questeä. Mitä questeä meillä on valmiina? Mount Pristlelle. Mistä näistä sai? Ja Mount Pristlelle saisi Reviver siihen. Tuosta saisi Resykle. Joo, no, siellä on ihan... Okei, siellä on Scrack Coastilla, Reviver Seed. Mä en niistä tunnetusti tykkään. Mitäs se tosta napata? Oliko täällä jotain Crack Coastilla? Ei. Oliko meillä valmiiksi jotain Crack Coastilla? Oli. No, no. Pidetään on nyt mukaan. Nyt kyllä juoksi aivan väärää paikka. Mä en tullut löytää yhtään gamia viime... Tuossa sieltä aavikolta viimeksi. Nyt vedetään ilma. Onko teillä... Vittu nyt menee ääni. Onko teillä jotain settiä? No Reviver Seed, se on kyllä... Se on kyllä kiva. Joka kerta ostan, kun nähdään. Mitäs sä myyt? Ei mulla kyllä varaa niihin TM. Eikä se edes myy niitä. Mikä ei. On Monferno joku homma. Sellaista meillä ei oo. Ja... on powerbandi. Jos mulla on niinku mitään TM. Toppisko toi Dragon Glavin toi vittu? Eikö me nyt säästetään se? Joo, Elixiriä ei tarvita. Tää on kolme Oranberry. Niitä tuli viimeksi vähän vedettyä Lärviin. Että omenoitakin voisi ottaa. Yhe. Ei me enempää tarvit. Noin. Eikä me noilla vedetä. Tää olikin nyt vähän kunnon speedruni. No, meillä tonni. Se on jävi. Sanoinko me joku järkevämpi siihen Tauroksen tilalle? Mieltä. Veli, onko se vittu samalle velille kuin minä? On se vähän paskuvat statsit. Ja iskuja se osa. Aivan paskat iskut. No on tähän kova jätkä kyllä. Ei me kyllä veljeä nyt oteta. Mitäs muuta meillä täällä on? Marioa löytyy. Ei, mitäs? Ei kyllä vittu Mario on kyllä ihan floppi. Kai me saatiin jos viimeksi. Ani hiekkalai. Meillä on Sand Veili.
En mä tiedä kumpi me nyt otetaan. Kyllä pidetään toi uros. Mua houkuttelee toi ättäkstahti sen verran, että mä haluaisin nähdä, että oppisiko se jonkun... Eikohan niin me mennään eri paikka. Me oltiin vielä tuon Northen desertin, me mennään Quicksand desertille. Mennään ihmeessä. Niin mä haluan nähdä, että kuinka vaan jätkä toisi, kun toi Taurus saisi jonkun headputin. Ei muuta... Just kun astuin tänne, niin tajusin yhden jutun. Siellä mun mielestä elektrivien kaupassa on pystynyt niinku rememberaamaan jotain moveja. Tolle saisi jonkun takle vissiin sieltä. No, meni jo. Tää ensi kerran kattois muista. Jos me hypätään tonne sandpittiin. No, tosiaan taas olla oikea taktiikka. No niin, eiköhän mennä. Niin kuin aina tulee joku hullu flashback. Sinne sujahti. Alkaako tässä uusi dungeoni heti vai onko täällä vaan suoraan se taimikieri? Joo, eli tää on vielä tungeri. Ai niin voi vittu. Tultiin takaisin tänne aavikolle, mä en muistanut taaskaan ottaa niitä vitun... Pienimissillä yritetä tehdä. Vittu, mikä ei. Pienimissillä muuten voi vittu, se kyllä raiskaa mut ihan täysin. No vittu, se tulee uusi pienimissillä sankari. Ai vittu, mä oon ottaa kiviäkin lisää. No niin, tämähän menee hyvin. No, kyllä parpootsi hoitaa. Niin, mä oon ottaa näitä orpeja, millä näkee sen koko kartan. Se vois olla, ne vois olla hyödyllisiä, kun täältä tulee noita... Jos täälläkin... Kyllä mä nyt veikkaan, että täälläkin saattaa se sandstormia tulla. Okei, mikä vittu? Menee nyt sinä muualla. Oho, mikä sisku täältä nyt tulee? Faint attack. Siinä on 4 tähteä. Niin se on sama poveri, mut tässä olisi kyllä parempi PP. Niin mä en vissi vois unohtaa tätä baittia, kun se on linkattuna. Mutta tää bindi on kyllähän paska. Mä sen bindin päällä. Ei linket, niin voi vittu, no ei oteta sitten sitä. Niin, että mä en voi niinku linkattuja iskoja niinku yksitellen poista. Okei, no tolle pitää ehkä tehdä jotain. No voisin toppa niinku D-linkata, ne opettaa se energypuoli vaikka tohon bindin päälle. Niin sillähän se hoitus. Nyt tää vittu pelimiehen liike opettaa heti Swords Dance. Te voisi kans tehdä, se on toinen pelimiehen liike. Noi. Nyt Tauruskin vähän voi pystyy hyökkäämään. Se on kyllä mun mielestä ihan... Sellaista mä niinku etin näissä Pokemoneissa. Mun mielestä on hyvä, kun ne pystyy hyökkäämään. Se on vähän huono, kun ei hyökkää. Toi ei vissi ole umpikuja tuolla toisessa suunnassa. Miksi et sanoo vähän expa? Ei ole ihan paska. Ja mikä vittu sulla siellä nyt? Oi Taurus, näytä se.
massiivisen kova damage. Miks toi kivi meni? Noi. Tai se kuolikin. Taurus on veti hullu. Tappoi jonkun. Vaikka tänne päin. Mä oon Pupitar. Oho, tehtiin kans ihan pikkasen damage. Mikä tekis mun leeri? Sen mä kyllä haluaisin ehkä pois. Niinku vibrava ois voinu olla aika niinku niin sanottu kova sana. 600, vittu tollasen mä kyllä haluis. Tollan kun on aika pieni joinauschanssi. Joo. Se on ihan pikku 3 cm lässi, ihan silleen kasuaalista. Kenen onks mulla, joku on mulla enemmän oranperry. Ne oli vaan päin helvettiä tuolla. No, ehkä mä en nyt ala hiilaamaan, että mä nyt vaan heitän kiven. Voi vittu Vulpi. Ootko? No niin, kiitos. Voi vittu. Enkö jo tykkää, kun tuo parput se ei taju itse hyökätä. Mitäs Vulpiksi? Joo, no. Voisin vaan sanoa, että me ei tarvita sulle safeguardia. Aha, taas tulla. Kyllä kivet loppuu vähän ikävästi. Loppuukos HP:t vähän ikävästi? Näytäis niinku... Näh tänne hiilaamu. No niin, vittu, se tulee joku. No kyllä ton Vulpiksen tappaa. Tai ainakin Confuse. Tämähän onkin vähän paha, kun ne... No Sandslashit onkin aika hullui. Se Parpoot sen noille tekistään, mutta kun se nyt on koko ajan tuolla takarivissä, niin se ei nyt oikein pärjää. Aha, Tauros sai leveli, jolla se ei oppinut yhtään hyökkäävää iskua. Nyt mä kyllä teen sellaisen pelimiehen liikkeen ja tehdään näin. Mä sitten laitan tuolla noita iskuja päälle, jos mä haluan, että se käyttää niitä, mutta mä mieluummin otan, että se lyö. Jos se nyt joutuu sellaiseen tilanteeseen, missä se joutuu lyömään. Ei vittu, vieläkään ei Sandslash halunnut joinata. Tollasen mä kyllä uros lähtee himaan heti, kun mä saan Sandslash. Väistän, että voi saada. Voi. Tän Taurus kyllä lähtee himaan oikeastaan melkein minkä tahansa mä täältä löydän. Veikkaa, että ne on parempi kuin toi Taurus. Ai vittu, mä nyt käyn niin suoraan tähän vitu vibravan naamalle. Pupitari. Okei, onneksi se epäonnistuis vähän pelottanut, jos onnistu. Tää oli aina kun näin, että se paskana. Tää on ihan paskaa ruokaa vaan löyty. No olisi vissiin varmaan heittää noita niinku vastustajapokemoneja, ja sit niille menis joku maha sekaisin alkaa ripuloimaan tosta jotain tällaista. Ei noita niinku syömiseen on varmaan suunniteltu. Jos ei nyt ole ihan mikään hätätapaus. Mä olin Maville. Mä olin unohtanut, että niitä se on tää. No,
toi Barboach, se kyllä pärjää. Pitää vaan ehkä pelata sille, että mä saisin ton Barboach setupattua tuohon noin vihollisten naama eteen. Tai mun pitäisi niitä taktiikoita vaihtaa, että mä laittaisin jonkun muun kuin Let's Go to Getterin. Nyt kyllä juoksin taas suoraan tuohon Sandslashiin. Ja no nyt mä saan toi Pupitarin tuohon aika hyvin. Oh, nälkä. Mikä se nyt tulee? Pupitar. Miskään se ottaa niinku, se ei ottanut damagea kun toi ampu. Kyllä joku häkkeri Pupitar. Ja nyt mä olenkin ihan väärränkeä noin niinku rappusten kanssa, että ne on tossa heti. Ei se nyt luuttia katunut olevan, kun se on koko ajan noita vitu Grimmyfoodeja. Nyt mä kyllä teen näin. Ai se ei edes kuollu. Kyllä se taitaa aina käyttää tosi hyökkäävä, jos koska se niinku on. Tai jos se on niinku pelkästään niitä päällä. Välillä se vaan pällistelee. Vaikka se pystyisi tekemään quick attack. Olisiko tää jo tässä? No niin. Ja sitä ei tiedä. No niin, et kippussinkin. No niin, mä oon kyllä hyödyllinen. No niin. Eikö niin, tässä tähän vielä jatkuu tää dungeon. No en voi vittu. No me mennään nyt kuitenkin. Täällä olisiko 7 itemiä. Vois käydä ehkä käänty. Kautta, mennään hoitetaan nää täältä. Noniin. No haettiin rahat siitä, lähetään miniin. Nyt mulla on vain vippejäkin näitkin kehtaa käyttää. Kyllä mä nyt aikaisemminkin on kehannut käyttää, ettei mulla ollut sellaista ongelmaa. Aha, taas löytyy heti. Paljon meillä on rahaa. 1000. Noniin. Aha. Nopea sniputuksen sitä Barboachia otti itelleen. Jos kyllä tekis kyllä mäkin kyllä laulisin jonkun tai sniputusisku. Mä en tiedä oppiiko tää karnivin. Tuo waterpulsikin vaikuttaa helvetin hyödylliseltä. Äijä voi vaan vittu ampua tuot kilometrin päästä. Voi vitun sandstormi. Se on vittu Tyranitar. Okei. Voitais kyllä hiilata. Baari. Toivon, että se tappaa to. No ihan oikeastaan kenet tahansa se nyt tappaa, niin se on ihan hyvä. Noin. Uros. Yes! No niin. Headbutt. Payback. No se on tää hyökkäävä isku. Tää oli ainakin silloin, kun minä olin nuori. Miten toi niinku eroo pursuitista? Se ei ero pursuista niinku mitenkään. Opetan sen scary facein päälle, mut siis onhan tää nyt aivan paska tää Mentaurus. Nyt mun pitää väistää ton pinimissille, mikä tuolta on tulos. Eikö no niin, joo tää olikin se hyvä. Tuo mäkin on level 28. Nyt no levelitkin oikeesti tuntuu joltain, kun niistä saa statsei. Okei, no en tiedä miksi ei enää osu. Mä sitten miksi mä heitän niitä. Okei, se on Urpo. Hyvä. Voitko Vulpiksi auttaa? Minä kuolen. Kiitos, kun et auttanut. Okei, täällä on muutamat tikut. Aina on rappusetkin heti. Lähetäs heti helvettiin. Voi vittu. Ne pääsin taas vaikka silleen vuorotellen tulisi tällään, missä olisi sandstormit vuorotellen sellainen, missä ei oo. Tää nyt on vähän ku
Mä en pysty tekemään vittu mitään. Aini mun unohet, niin no, vedetään nyt tuo ramper. On eksitty jo heti, jes. Kyllä meni ramperi ehkä vähän hukkaan. Ei mennykään, no niin, se olikin ihan vörtti. Osu! Vittu! Nyt! No niin. Meneekö mul PP:tä vaikka mä... En mä tiedä meneekö mut. Mä bindin nyt ei osu vittu ikinä. Sitten nyt kyllä tehdään sellainen... Miten toi emperi toimi? Ei joo, no niin, tehdään tällainen. No mitä se nyt haluaa oppia? Mut siis... Osuus tää niinku tiimiläisiinkin. Mä googla. nyt me ollaan tälle tasolle siirrytty. Jos toi ei osu tiimiläisiin, niin toi on aika hyvä. Joo, toi osuu tiimiläisiäkin. Noniin. Joo, no, ei me sitten tauta, että minä mitään tuu. Okei, ei uskalla pitää päälläkään, kun toi sun parpoossi tappaa meidän kaikki, koko tiimin tollanen. Ei nyt suosilla vaan oteta sitä. Niin tossa lukee, että niinku toi ja Earthquake on vissi ainoat, mitkä osuu niinku myös tiimiläisi. Sitten on sellaisia iskuja, mitkä osuu kaikkiin, mutta ei tiimiläisi. Niin ne on sellaisia, mitä me nyt ehkä haluttais. Mennyt kyllä... Tuli taas vaihteeksi tällainen floori, missä me heti löydetään sitä vitu rappusia. Ja tää on vielä tähän Sandstormi, niin vähän vituttaa. The Monster House! Keskellä Sandstorm. No niin, taas onkin vähän ongelmaa. Puts enemies. Sleep. Oliko mulla niitä vitu Silver Spawn? Meni ohi. Tune heräs. Noniin, Totter Orbi. Ei me vittu Parpotsin kanssa osuta näihin. Okei, tää ei nyt näytä yhtään hyvältä. Mun iso ongelma nyt on tällä hetkellä se vitu ninjaski, mikä tuolla vitu Sports Dance. Ja mikä se vitu toinen isku on? Tää... Mikä vittu? Voitteko nyt kerran? Siis tää Double-tiimi, se on ihan perseestä. Ja me nyt aika hyvin nää saatiin paketti. Onhan nyt nää nyt osuus, noi. Meni kaikki ohi. Kyllä nyt pakko etää Oramber. Noin, sit kunhan tän... Noin, tää ei nyt sentään enää mitään pelleilyä. Noin. Selvitti jumalta Monster Housesta. Kyllä näitä orpeja nämä kannattaa pitää mukana niinku jonkin verran.
exitin kyllä haluaisi. Mennään näistä tosta vaan ohi. Ihmettei, kun toi vitu parpootsi vaan ampunusta. Niin kyllä tää yhden swordstanssi. Ani sehän siinä vissi on, kun toi... Ainakin siellä mun Sandshrewlla oli se ability, se Sand Veili, mikä boostaa evasioni Sandstormissa, niin... Sehän on kai se syy, minkä takia mulla menee nyt koko ajan ohi. Ja täällä on exitti. Ja tossa vittu hippopotas, olis kyllä vittu äijä. Ja mikä toi? Ah, Trap Failed. Ja ne ei oinannu hippopotas. Voi vittu, älä os... Voi vittu! Joka vitun floori. Takaa nyt peli vittu vähän armoa edes. Ainakin Vulpiksi osu. Käyn nyt kattoo mikä itemi tuollakin on. Vaikka me nyt kuollaan sinne matkalla. Ja nyt meitä jahataa. Jos Screechin kyllä haluaisin. Oikein tuolla ylhäällä on tollain vitun kohta. Noi. Mä sit vähän pelottu vetää tuollaan kuin Screechin kanssa. Tää nyt on kyllä... Se on tästä se Groville fight, ei nyt oo paha. Mä nyt veikkaan, että tää nyt tulee vielä se Groville fight, ei nyt uudestaan mennä tälle vitun dungeon ja tälle tapahdu mitään. Voisinko saada yhden normaalin floori? Kiitos. Tätä uranperryäkin voisin kyllä ottaa. Okei, ei vaihtu se tuppa. Mulla ei ole tikuttaa, että olla sillä aika lopussa. Aiku onhan mulla vielä ihan monta. Joo, ei. Voi voi. Olis mä Vulpiksi edes iskut päällä, jotenkin se nyt vaan taas seisos. Joo, ei oo. No niin. Sehän selittää, enkä mulla menee enää huonosti. Okei. Tauros käy nyt kyllä aika lähellä. No niin, käy kyllä minäkin, kun hyppään tähän vittu sen suoraan eteen. Voi jumalauta, osu. Kiitos. Mitenkö mä jotenkin... Ei! Okei. Tauros. Mulla ei enää kiviä. Miten mä nyt saan niinku hoideltuuta? Tee tyylikkäästi. Kai se on niinku vedettävä kuin oranperry itse. Vaihdettava Tauroksen kanssa paikkaa, siis se tulee heti vittu Fury Cutteriin. No. Oho! Yhdet heräsi pikan Sandstorm. No se on kyllä kivasti tehty. Täällä on kuitu Sand Veili. No ei sentään. Tyranitar voisi nyt kyllä... Voiko se edes joinata? Se on kyllä sen verran kovan luokan Pokemoni. On kyllä, sekin tossa listalla on, mut... Kyllä mä nyt niinku Tyranitar haluisi. Mä oon nyt ihan helvetin kova jätkä. Ja Uros on kyllä nyt vähän... huonossa jamassa. Onneksi se nyt on tossa suoraan mun takana, niin mä en voi vaihtais kenenkään spotti. Tää on muuten umpikyjä ihan varmasti. Oh, ei ollu. Täkki menee. Niin, klassikko floori. Vois kyllä tehdä sellainen taktiikka, että... Baari.
Go after foes. Minuutis. No, onhan tuon nyt ihan hyvä, että tuo niinku baari niinku tappaa. Se nyt on silloin pelkkiä hyökkääviä iskoja ja se on seissy vittu kaiken aikaa vaan tuolla mun takana. Tää alkaa käyttää sitä, että se tajuu oikeesti tulla ineen. Se vieläkin jatkuu. Okei, nyt ei sen taas sandstormia rappu se heti. Vaan vittu, mulla tuossa HP:tä kyllä alkaa olla ja Ulpiksella on 90. Noniin. Underground Lake. Noniin. Crowville tuukko ottaa erää. Oi vittu, se on sama valo, minkä näimme. Voi helvetti, nyt mennään kattoon. Oi voi. Kuka sieltä nyt tulee? Oliko sieltä Crowville? Eikö, aha! Niin, no Miss, niin, no se on ihan looginen, jos sitä toistakin timegearia vahtii se vittu uksia, niin... Että täällä on Miss Britti. Tuleeko se niinku tähän rannalle vai... Tämä kädestä, no niin tulihan se. Sitten team, baari, go after pose, moves, horstens. Ei nyt ois kyllä, älä hyökkää vielä, no niin hyvä. Tehäs tällän. Tuonne kyllä se baari nyt jäi tuonne vittu taakke vähän hönösti. Noin. Nyt sen pitäisi olla aika helppo. Vaihdetaan vielä silleen, että tekee pelkkää flamethroweria, niin... Tähän Tauroskin pääsee tuohon... Eiköhän noin... Oli aika vaikee. Ehti kuitenkin hyökätä tasan 0 kertaa. Parpootsikin taas vittu seisu tuolla takana. Hakataanko me Crowvillekin? Tappoko se? Ei varmaan, mutta mätkäätty vaan. Oho, nytkö aika pysähtyy vai mitä sille tapahtuu? Lähme nyt tallenneta, pikku tallennus. Chapter 12. Olis kyllä itse asiassa vähän tähän chapter 12 varmaan lopettaa. Tän ensi kerralla mennään chapteri 12 ja se on siinä. Ei taas ihmeempiä, että se oli minä ja se on heipsun teipsun.